Mutta nyt toisiin peleihin, Counter-Strike. Jos mittarissa on yli 60 vuotta ikää, niin tänään on hyvä tilaisuus mennä Oodiin. Siellä nimittäin järjestetään yli 60-pisten Counter-Strike-kilpailu. Ja täällä on paikan päällä kaksi lähes ammattilaista, senioriammattilaista. Kari Lahti, hyvää huomenta, ja Eija Kontio on vieressä. Ja tuota tosiaan e-urheilijoita, kuulutte joukkueeseen nimeltään Senior Fighters, ja olette tänään molemmat siellä Oodissa paikalla opastamassa, miten tätä peliä pelataan. Eli sinnehän voi mennä siis, vaikka ei koskaan olisi pelannut mitään pelejä. Miten te olette aloittanut teidän oman e-urheilijauran? No, lapsen lapset tietysti on ensimmäinen, joka on ohjannut tähän, että heidän kanssaan on mukava pelata, ja siitä lähti tämmöinen kimmoke. Ja kuulun tämän Enter ry:hyn, jossa meillä on pelitapahtuma, niin kuin nytkin on tuolla Oodissa. Ja vuosi sitten tämmöinen suunnittelukokous, ja siellä saimme sitten idean, että kokoamme joukkueen, ja tässä nyt ollaan sitten. Niin, tämä on kuudes kerta jo tätä pelitapahtumaa, että sillä tavalla ikään kuin perinnettä jo ja jotain uutta, eli Counter-Strike-kilpailu sinne, ihan erilaista, mitä ikinä aikaisemmin senioreille on järjestetty. Oletteko te siis nuoruudessanne pelannut jotain muita näitä videopelejä, tai mitä siihen aikaan oli, King Kongia? Kyllä, King Kongia on tullut pelattu. Nintendoja ja näin. Joo, kyllä. Minä olen pelannut vähemmän, ehkä sitten joskus Super Mariota pojan Nintendolla, mutta pääasiassa niin Civilization-peliä ja muita yksinpelejä, ja nyt sitten tämän puolentoista-vuoden aikana niin lähtenyt mukaan tämä Counter-Strikeen, ja se on kyllä vienyt nyt mennessään, että tällä hetkellä se on pääasia, mitä pelaamisesta teen, että tietysti kaikkea muutakin tulee tehtyä, että se ei sillä tavalla ole vien mennessään. Ja katsojille tiedoksi, että Counter-Strike on siis peli, jota pelataan netissä, sitä pelataan joukkueena, ja olennaista siinä on nimenomaan se, että pelaa yhteen muiden pelaajien kanssa. Mikä teitä niin kuin kaikkein eniten tässä viehättää tässä pelissä? No, ehkä se yhteisöllisyys, että meitä on tällä hetkellä 5 henkilöä, meillä on hyvä valmentaja Kuopiosta, ja me tapaamme 3 kertaa viikossa netissä vähintään. Ja yhdessä pelaaminen, kyllä nauru pidentää ikää ja niin poispäin. Ehkä se on tää siitä. Te puhutte jollain, teillä on mikrofonit ja kuulokkeet. Ikään kuin keskusteltaisiin siinä, että ei vaan olla fyysisesti läsnä, mutta ollaan äänet on mukana niin kuin siinä. Että tietysti tämä yhteisöllisyyden lisäksi niin kuin siinä on koko ajan, kun siinä joutuu oppimaan ja paneutumaan, niin siinä koko ajan kehittyy niin kuin siinä. Että itsessä niin kuin huomaa, että miten pelaajana on kehittynyt. Että silloin kun ensimmäisen kerran aloitti, niin se oli niin kuin vaatimattomasti sanottuna niin kuin hirveätä. Tänä päivänä pystyy jo ihan huomattavasti eri tavalla niin kuin keskittymään siihen. Ja nyt erityistä niin kuin mielenkiintoa siihen on tuonut tämä meidän valmentaja Jarkko Laine, joka tuolta Kuopiosta meitä 2-3 kertaa viikossa on meidän kanssa siellä. Ja todella kivasti niin kuin oppii. Hän on 1,5 kuukautta nyt ollut mukana, ja siinä jo huomaa, että se on vaikuttanut siihen, mitä me osataan ja miten me pystytään niin kuin pelaajina kehittymään. No, te olette e-urheilijoita ja puoliammattilaisia, sanotaan nyt näin, niin miten pitkälle tässä on niin kuin senioritasolla mahdollisuus edetä tässä Me ei tiedetä lajissa sitä. Me tietysti koko ajan haetaan sitä, niin, mutta vertaista joukkuetta on aika vaikea löytää, että kenen kanssa lähdettäisiin. Näin on. Onko maailmalla jotain tällaisia seniorisarjoja, mihin voi osallistua ja maailmanmestaruuskisoja? Ei meidän tietääksemme, ei ole. Tällaisia satunnaisia joukkueita on muutamia, niin kuin josta me tiedetään, että on olemassa, mutta kuinka vakaasti he pelaa tai paljon pelaa, niin se on epäselvää. Ja sen takia esimerkiksi me on menty tähän suomalaisen tällaisen yritysjoukkueesta koostuvan Kanaliikan mukaan. He on järjestää tällaisen aloittelijoille tarkoitetun, jota nimittävät sitten vielä tipuliigaksi. Me ollaan näin iäkkäämpinä, ollaan sitten tipuja, jotka pelaa tipuliigassa otteluita, ja siellä on sitten tällaisia nuorempia aikuisia työelämässä olevia pelaajia, ja tässä aloittelijoiden sarjassa niin kun heiltä edellytetään pelkästään, että he ei ole niin kun aikaisemmin ainakaan paljon pelanneet Counter-Strikea, että olisi jotenkin niin kun tasavertaista.
No teillä on tällä hetkellä, tämä teidän joukkue on siis hetkinen tarkka Senior Fighters, ja tällä hetkellä teillä on viishenkinen joukkue siinä. Ja tiedän, että te olette yrittäneet rekrytoida siihen porukkaa, nyt te olette saaneet sen 5, mutta se ei ollut ihan helppoa, että niin kun senioreita ei mennä saada mukaan tähän, niin mikä siinä on ongelma, miksei ne innostu tästä? Mä luulen, että meidän ikäryhmä niin ei ole vielä tottunut pelaamaan, eli 50-vuotiaita löytyy jo. Ja 10 vuoden kuluttua se tilanne tulee olemaan varmaan ihan toinen, koska ihmisillä on sitten jo kokemusta peleistä, että meille se vielä on vähän uusi asia. Mutta veikkaa myöskin sitä, että se vaan ei ole tullut ihmisille mieleen niin kuin siinä, että todennäköisesti on paljon meidän ikäisiä tai jopa vanhempia senioreita, joille tämä sopisi aivan erinomaisesti, mutta se ei ole tullut mieleen, että kun kerran tulee, että hei, mäkin voisin kokeilla sitä. Ja sitten tulisi ja kokeilisi, että miltä tämä tuntuu, niin osa varmaan on, että ei, tämä on mun juttu ja se on ihan ok, mutta saattaisi löytyä nykyistä enemmän näitä pelaavia senioreitakin siinä. Että, ja meidän porukkaa niin kuin tervetuloa asuinpaikasta riippumatta, vaikka me ollaan Enterin joukkue, niin se mukaantulo ei edellytä minkään näköistä Enterin jäsenyyttä. Me ollaan vaan pelaajina siellä. Niin kuin, niin. Jokainen aloittelee joskus. Kyllä, nimenomaan. Siinä. Miten paljon te harjoittelette? Onko teillä joku tuntimääräisesti viikossa? 3 kertaa viikossa on tällä hetkellä meillä se semmoinen tunnista kahteen. On se vähän 2-3 tuntia on nyt tuolta 1,5 kuukauden aikana siinä. Ja tietysti sitten jokainen harjoittelee, miten harjoittelee niin kuin omin päin siinä. Että siihen on monenlaisia juttuja. Voi tehdä sitten jopa niin kuin tällaisia kamppailuja, jossa on 16 muuta pelaajaa, ties mistä niin kuin ympäri maailmaa ja sinne voi mennä niin kuin treenaamaan. Onko teille sattunut tähän loukkaantumisia, koska tässä siis esimerkiksi hiirisormen tai jonkun tällaista näin, että sehän vaatii aika meillä on Senior Fighters jumppa. Se löytyy meidän blogista, mutta miten jumpataan. Onko se niin kuin hiirikäden venyttely? Se on itse asiassa niin kuin hyvin tärkeä. Mä veikkaan, että mitä enemmän ikää tulee, sitä enemmän niin kuin se alkaa niin kuin nivelissä ja käsissä ja muussa tuntua. Ja kunnon ylläpito on ihan oleellinen osa niin kuin siinä. Että esimerkiksi niin kuin se peliasento, että hartiat ja olkapäät niin kuin, liikkeessä, niitä kannattaa voimistella. Tietysti sormia ja käsiä niin, että näppäimistöllä sormet liikkuu ja hiirikäsi toimii niin kuin siinä. Minä veikkaan esimerkiksi, että mulla tänä päivänä tämän pelaamisen ansiosta sormet ja kädet ja hartiat ja olkapäät toimii paremmin kuin aikaisemmin. Niin sä oot lysähtänyt tähän asentoon, mikä normaali tietokone käyttää. Se voi pelissä olla, mutta sitten niin kuin siihen liittyy tätä muuta. Että. Kyllä. Kiitoksia vierailusta. Ja tänään siis Oodissa on tämä tapahtuma, jonne voi mennä ottamaan osaa Counter-Strike-peliin, vaikka ei koskaan aikaisemmin olisi pelannut. Oikein hyvää huomenta. Joo.